I'm John from Finland. Lauri. And here's Kimmo. We're all from Helsinki. Tää on olla palkittu matkalla tällä hetkellä. Viime vuoden surfi SM:stä. Lähti 300 reissua tsekkaa eri sairaan. Vuokrattiin auto ja tavattiin Kimmo täällä Portugalissa ja ollaan nyt tässä niin aika aktiivisesti etitty auto ja ympäri ämpäri. Olen just matkalla Super Toolboxeen ja koittaa skooraa jotakin aaltoa, jos me on loukkaan, niin antaa Suomi-turreille mitään. Tää oli ihan siisti uusi kokemus. Tää on hauska mesta. Täällä todellakin on niin siisti jengi, jotka haluaa pitää hauskaa ja tää on hyvin pyöritetty. Tää on hyvin pyörivä operaatio. Thank you, Portugal. Yep. Yeah. I think we'll be back. Salut. Salut. Kippis. Kippis.